Ei taas. Datausnurkka on alkanut muodostumaan kovaa vauhtia. Kaksi konetta. Vasemmalla tykkikone. Crosshire. Palaako tässä valo vai miksi se on näin kirkas? Ei. Ja tässä Compaq Evo V6000. Molemmat seissut tuossa varmaan vuoden verran nyt ainakin lattialla ja läppärillä menty eteenpäin. Nyt tosiaan läppäri hidastelee niin pahasti, että oli otettava nämäkin esiin. Tykkikone lähti laakista käyntiin ja yllätys yllätys kompakkikin lähti laakista. Ja kuule, oikein on yhdistetty Elisaan. Facebookikin aukeaa. Hienoa. Täällä on tämmönen profiili Vasepookissa. Joo, sitten Robleemiin. Kummassakin koneessa on High Speed USB Robleema. Tykkikoneessa koitin päivitellä jotain järjestelmäasetuksia, mutta ei onnistunut. Tässä en ole nyt vielä koittanutkaan. Mutta sitä mä mietiskelin, kun katsoin täältä järjestelmäasetuksia, niin täällä on joku XP Professionaali. Jos mä Home Editionin lataisin, niin toimisiko sitten koneet paremmin? Tää on vain 1384 MHz. Tämä toinen tykkikone on puolet nopeampi ja sekä siinä on tätä fyysistä muistia paljon enemmän. Tämä on hidas kone olovana. Mut joo. Ja kun tietotekniikan kanssa ollaan tekemisissä, niin siinä on muuten laadukkaat Genelecin kaiuttimet kytkettynä tietokoneeseen. Nämähän ovat siis omalla virtalähteellä varustettuja. Ei mitään halppispaskoja. Ja johdotkin taisivat maksaa 50 näihin. Mutta itse kaiuttimet oli mulle ilmaiset. Kannattaa. Niin, siinä on muuten Viskars Ups 08. Ja hommat pyörii. Joo, ja tässä on, mikä OCM, Line Mode, päällä. Kyllä, pienet virtakatkokset eivät haittaa minuakaan. Joo, jatketaan säätöä ja eikö me saada koneista kaikki mehut irti, kun yritetään.